Mä en tiedä, kellä ois voima käydä läpi se tie, joka tähän päivään tuo. Kuljettu se on varmasti, koska tästä sinne katsomme. Mennyt ei muuten itsestään kerro, ellemme maksa siitä. Kuljemme kummalliset polut, kompuroimme, haperoimme, me väsymme ja me eksymme. Kunnes summa on maksettu ja katsomme mennyttä. Mennyt on polku takanamme. Se on kuin määrätty reitti, vaikka vain itsemme etsimme. Mä en tiedä, kellä olisi voima käydä läpi se sama tie, joka tähän päivään meidät toi.